No niin, Dark Souls näyttää toimivan. Kuva kappaus näyttää toimivan, niin eiköhän me jatketa tota noin niinku kärsimystä. Tällainen ajatus. Tennisen pelin kanssa oli vähän taas ongelmia. Niin, okei, eli meillä oli sen verran vähän sieluja, ettei saatu seuraavaa tasoa. Niinku tie oli kuitenkin avattu tonne Anor Londoon. Typotin ensiksi sen nimen, mutta joo. Feels good, man. No niin, tulkaas nyt jo vieläkään, mutta missä ne on? Noniin. Tää kameratyöskentely kyllä antaa täysin väärän kuvan tästä tilanteesta, mutta ei se mitään. Tasan. Aivan oikein. Okei, se ei tee mitään. Täällä on lisää kavereita. Mutta aika pienet päät. Okei. Nyt ne ärsyyntyy. Tää on näin helpossa paikassa. En täällä on joku. You are a rare visitor. Welcome to the lost city of Anor Londo, chosen undead. If you chosen seek Wardwin's old key, exit here and head straight yonder. If you are the chosen one, a revelation shall visit thee. What follows thereafter depends upon you. Tää kannattanut tehdä. Kyllä tää varmaan kannatti tehdä. Tää on kyllä melkoisen suosia toi noin.
oikeastaan ehkä hämmästyttävä alku, että mä en oo vielä kuollut. Noiden kaveritten kanssa pitää olla vähän ehkä tarkkana, että... Nähtävästi ne agroo ihan... Tätä on odotettu. No, tervetuloa lähetykseen. Tätä on varmasti odotettu. Kannattaa olla ujona etten kanssa. Asia on arkku. Kaksikin. Mä teen hävyttömiä ilmeitä näille, niin... Joo, tänne vaan. Tänne vaan. Mä en nähtävästi osaa juosta. Aa. Okei. Okay. Ne on aika monen riitsi. Ahaa, se kaveri tuli apuun. Joo, ei kiitos. Nyt mulle riitti. Ai, kaverit tulitte sitten, ette tullutkaan mun perään. Mä jo ajattelin, että... Se on miimikko. Toi oli syvältä. Kuka ikinä vartioi miimikon arkua? No, varmaan sen takia, että kukaan ei menisi koskeen siihen. Mä mietin, että täällä oli pakko olla jotain epäilyttävää. Niin. Okei, onkohan toinenkin niin miimikko? No, mulla jäi sielut sinne, ne täytyy kuitenkin hakea. Mitä? Kyllähän... No joo.
kyllä toi olisi pitänyt väistää. Okei, katsotaan onko tää miimikko. Twinkling Titanite. Okei, toi on jotain jännää. On niin jännää, että tänään kompat rullata vaan karkuun. Noni. Valitsit väärin, niinpä tietysti. My life story. Isojen poikien hiekkalaatikolla. Mä tykkään potkia isojen poikien hiekkalinnoja nurin. I can't take this. Aha. Ovella hissi. Vaasi. Joka nurkka pitää katsoa tarkasti. Tällainen katedraali. Ylhäällä on tuommoinen linna. Okei. Okay. Eikö tää on tää, mitä me tavattiin siellä katolla? Tollaisen tää on veljee. Tällä sentään ei ollut veljeä samaan aikaan hakkaamassa selkään. Aha. Voi ku kiva. Mihin se yritti hypätä tästä? Yrittikö se lentää tonne asti? Oho. No sille kävi vähän huonosti, se on ihan totta. Tääkin miimikko. Tää miimi. Demon titaniittia. Mielenkiintoista. Tää on kyllä ihan kaunis paikka toi. Iltarusko on aina ihan jees. Miksi
mikäs ei. Path ahead. Jaha. Joku tipahti. Weakness, fatty. Tää on joku wannabe Assassin's Creed assassini. Onks ne assasiinit? Se johonkin. Joo, mä näin sen viestin siinä, niin sen takia niin kuin silmät kiinnitty siihen ja aha, tää on selkeästi hauskaa tiedossa. Ne mielenkiintoiset vartiopaikat näillä tyypeillä. Joo, hyppää vaan sinne alas. Hyvä taktiikka. Platform on sitä tiedossa. Joo. Joo. Selvä. Tuolla olis kans arkku. Korkeus view ahead. Ymmärrän. Aha. Tää on tippuillut tonne. Jaha. Amazing chest ahead. Joo, kyllä. Varsinkin jos on jättimäinen patsas, niin sitten. Pitäisikö tästä hypätä tuohon pään päälle ja siitä taas tonne sellainen. Ouch. Tuolla päässä oli, pääsikö sieltä helpommin. Tuo yksi kaveri on tippunut kattokruunuun.
Toi voi olla tietysti pelkkä miimikin. Yeah. Okei, tää oli huono idea. Terve. Respaakohan se karkoida siihen. No joo. Mä taktisesti missasin kaikki kohdat, johon olisi voinut niinku tosiaan tipahtaa. Ja tuota shortcuttia ei kyllä kannata ottaa. Täällä kyllä yhtään olla. Nyt ei ole kyllä mitään asetta, millä voisi. Tuolta kaverilta jäi jotain. Ei ole ampuma-aseita nyt hirveästi, jotain 11 valtavaa. Crossbow-polttejakin taisi olla vaan kourallinen. Tärkeä toi arkku olisi, olisiko siellä jotain mielenkiintoista. Ne vaan kestää aina aika, kun
kun mä missään näin juuri näin. No ei se. Ei se nyt oikein onnistu. No. Ok. Muuten, mutta noista tuli sen verran hyvin sieluja, että vois tasoa ruveta nostamaan seuraavaksi. Voit paljastaa salaisuuksia, jos haluat. Joo, voi periaatteessa vähän paljastaa, niin kun, että täällä kuitenkin on todennäköisesti salakäytäviä paikasta toiseen, kun tää on rakennettu sillai ikiamaisesti. Testailin tuossa New Worldia eilen, niin tuli vähän, jossain kohtaa tuli pelattua sitä vähän. Huomasin pelaavani samalla tavalla kuin Dark Soulsia. Mut siinä ei tietenkään ole tota no animaatiokänseliä, niin... No niin, lopetan nyt. Kiitos. Portaa tarkulle. Joo, kiitos tiedosta. Ainakin saamme mielenkiintoisen näkökulman. Joku on tuohon kirjoittanut jotain tosi hassua. Onko se miimi? Divine blessing. What is das? Okei, tää on niinku semmonen superparannus periaatteessa. Hieno homma. Okei, mitäs me nyt päästään tätä pois sitten? Varmaan tuolta toiselta puolelta rollaamalla.
ihan kätevä, jos estys loppuu. Joo! Ja jos on niinku kaikki mahdolliset kiroukset kerätty, niin sitten... Niin. Contraption does not move. Okei. Okay. Eli tarvii... PD-40 tai CRC:tä löytää ton korjaamisen tai jotain muuta sellaista. Kattokruuna voi myös pudottaa, jos haluaa. Se on, kuulostaa hauskaa. Tämä näyttää hyvin tarkoituksenmukaiselta. Tämä on selkeästi joku arkkitehti suunnitellut. Se on niin, tämä näyttää niin hyödyttömältä systeemiltä. Ja. Tänne tuli toinen nahkahiiri. Se ottaa pakkia, koska se pelkää meitä. Takaisin sieltä pelkuri. Ouch. Aha, ja että hännällä sitten. Noin. Eli sillä oli sitten veli. Nyt tämä selvis. Sillä oli oikeesti veli, mutta se oli vaan hakemassa tupakkaa tai jotain muuta. Sillä aikana kun mä pistin sen kaveri. Droidin hengiltä. Sitten voisi tason nostaa tässä vaiheessa. Toi itse asiassa jopa toimis. Tuosta saa myös tommosen laskettelu tota noin niinku rampin niinku hornaa tai jotain. Koko karkoilen suvutisti. Nyt ei nyt sukua, mutta varmaan perheen niin kuin sillä lailla. Tossa oli iskä ja äiti, mitkä mä pistin varmaan just hengiltä. Meillä oli projektina nyt, että nostetaan dexterityä. Jos katsojilla on ideaa, että tota noin, niin kuin mitä tosiaan tehdä. Niin. Joo, ja sitten... Sellainen myös huomio, jos haluaa olla avuksi, niin Twitch ei laske henkilöä, joka ilman ääniä katsoo videota, niin katsojaksi. Eli pitää olla ihan pikkasen vaikka prosentin verran ääntä tai mutettaa selaimen sivu, niin sitten se laskee niin kuin katsojaksi. Mutta että joo, jos se vetää ihan niin kuin äänet pois täältä Twitchistä, niin sitten se ei laske. Mutta joo, meillä on siellä Dexterityn parantamisprojekti ollut tässä näin viime aikoina, koska se siitä toi hyöty on niin kuin kohtuullisen hyvä. Tää menee vähän tekniseksi aina välillä. Mut että... Noin. Dexterityä vähän paremmaksi, Dexamiakalla niin kuin auttaa kivasti.
Lainasko joku mun hissi? Sieltä se tulee. Joo, vähän ehkä turhaan alussa tuli pistettyä pisteitä tohon Strenaan. Toisaalta toi pitkä miekka oli Strenaa asettaa tämän Dexa, mutta siinä vaiheessa olisi pitänyt vaan ruveta pumppaamaan Dexaan niinku Balderin miekan sai. Koska tää on hyvin niinku tota noin niin. Hyvin tutunoloinen miekka, paitsi että tää on jonkinlainen Federi. Eli äpärä miekka, eli tommonen. Kyllä mä sanoisin tota kahden käden miekaksi, kun tää peli käsittelee sitä puolentoista käden miekkana. Seuraavaksi alakertaan, mitä täällä on. Pääpyörällä tuosta alas tulemisesta. Okei, eli tuolla ylhäällä oli kytkin ja tänä alhaalla oli kytkin ja hyvä miekka, hyvä liikesarja, pituus, kalos. Taisi olla ihan ok. Joo, nää on ihan ok. Tää ei liiku. Jo tää puolitoista kätisyys on. Sovitaanko, että ei hyökätä, kun puhun Twitchin katsojille? Noin. Sovimme tämän henkilön kanssa. Ja täältä on, olisiko tämmöstä pienimuotoista känkkiä tulossa. Ei kuollut kahdesta. Nyt oli vähän ehkä turhaa, mutta joo. Ties mitä sitä tipahtaa. Throwing knife on varmaan ihan ok, siis mä haluan akrottaa jotain. Vaikka näitä kavereita. Meneekö se tähän itse asiassa? Joo, menee. Nyt niitä tulee kaksi kerran. Tämä ei ollut hyvä.
hauskasti tohon jää tohon päähenkilöön, niin... Veitsi tohon. Okei. Okay. No, olkapäähän törryttämään. Tää on varmaan sitä nykytaidetta. Black Iron Armor. Mingvaasi. Black Iron Armor. Katotaas nyt mitä me ollaan saatu. Sillä painoa. No tällä nyt on oikeasti painoa, se suojaa aika hyvin. Tää on nyt raskas. Joo, meni. Toi tais olla, oliks toi heavy roll? Tais olla. Eli meillä on nyt niin kun... Endurance ei saisi muuten lisätä taas, mä haluan lisää kantokykyä. Eli joo, 32,5. 800 grammaa liikaa painoa. Se ei ole muuten mahdotonta vielä. Nyt liikkuu. Kuhan tän sarjan jälkeen mulla ihan ok toi. No. Kantokykyä pitää kehittää vaan. Taida omistaa ihan kaikkia sormuksia. Tässä on nyt tullut niinku... Evil Eye on hyvä. Siis se on, saa sen pikkasen HP:tä aina kun tappaa jonkun ja se on ihan jees. Defensive vs Physical. Ja toi, mä oon tätä toista vaihdellut tässä näin. Toki voisi olla aika kova. Joo, siinä oli tota, tsekkaa muuten tuota maalausta lähempää. No tsekataan, tää voi olla... Siinä on itse asiassa se torni, mikä nähtiin tuolla noin, ja sinne menee jonkinlainen silta. Contraption does not move. Okei, eli mä aktivoin jotain täällä, niin tosta pääsee eteenpäin. Varmaan tonne tornille. Kätevää. Ja sen takia nää suojelee tätä paikkaa. Tarviin itemin tohon, okei, selvä. Mitä virkaa näillä täällä on, näillä levereillä? Nääkin liikuttaa jotain ilmeisesti. Karkoilee ja pyllistää tuolla. Ainakin.
liikuttaa tätä pyörivää. Okei. Bonfire, missä? Missä on bonfire? Täytyy katsotaan kulman takaa alle, koska ne on joskus piilotettu näin ilmeisesti. Arkkitehti on taas tehnyt täysin turhan typerryttävän kokoisen rakennuksen. Ja täällä on näitä tyyppejä taas sitten. Lähellä on bonfire. Tuolla on aseet. Saako noin vai muriseeko ne? Tai sitten ne voi kehrätä myös, jos niissä on puoliksi kissaa. Tuolla on liikkuva yksinä. Tästä nyt hakata, niin kaksi tuommoista isoa ynkkiä. Aha. Te ette niinku tuu kauemmas. Pääsin ihan lähelle lyömään. Tää haluaisi selkeästi ulos.
Kettu ei avaudu jostain syystä. Ja ainoa reitti, mikä mulla on tähän suuntaan. Tää on niinku avattu tää portti, okei. Kaksi tommosta tyyppiä. Ovi, jota ei saa auki. Onks toi niin väijytyksessä tuossa noin, että se... Niitä on kolme oikeesti. Se kilpi on sittenkin parempi. Aha. Tää oli näitä velhotyyppejä. Okei, sulla on siivet, älä valita. Eikö nää osaa lentää? Ilmeisesti ei. Sana saada muuten toisen tason taas. Endurance ei ihan pikkasen. Tässä on taas niinku tämmönen mielenkiintoinen arkkitehtuurinen valinta. Siinä on ramppi alaspäin. Ja selkeästi ramppi alaspäin. Mä en vaan näe mihin toi johtaa. Heikot siivet ilmeisesti, joo. Tästä ei pääse mihinkään. Tuossa on tommonen taso. Eiku niin, toi on toi, joo. Tukirakenne, mikä ei johda mihinkään. Ja täällä vasemmalla puolella, niin... Ei myöskään mitään mielenkiintoista. Tää oli nyt ainoa ovi, mikä oli auki. Okei. Ei avaudu noinkaan. Taas sitä outoa taidetta. Ei avaudu tältä puolelta. Tässä on vähän vaihtoehtoja, että mihin seuraavaksi. Notre Damen katedraalista kopioitu nää tukirakenteet, mutta niin... No, käyn tässä vaiheessa nostamassa tason sitten. Joka paikka suljettiin, joo. Tän miltä maailma näyttää koronaviruksen jälkeen.
insinööri saisi oikeasti käydä. Minkään tosta pääsis? Iso kaira. Hienoa arkkitehtävyyden saatu aikaan. Joo. Survived. Impressive. If you require rest, now is the time. That is. Okei, tästä sain sitten kilon lisää kantokykyä. Ja stamina ei ole ikinä huono asia. Vitalitya mä en oo muuten aikoihin parantanut. Noi, endurancea. Heti min maksataan tosiaan. Tuo on muuten jännä juttu New Worldia, pelailin tossa eilen, niin totesin, että siinäkin on niinku nää samanlaiset rollit kun tässä Dark Soulsissa on niin kuin light, medium ja heavy. Ja sitten niin kuin se ei juurikaan, se tekee rollin lightilla ja sitten se tekee niin kuin muutaman taka-askeleen mediumilla ja sitten se niin kuin heavyllä se ottaa puoli askelta poispäin. Eli niin kuin ne rollit tosiaan siinäkin pelissä riippuu siitä paljon sulla on kamaa passaria niskassa. Mikä on hieno tapa tosiaan niin kuin tasapainottaa. Black Iron Countless, 9,8 kiloa. Muuten aika paljon. Ihan pikkasen panssaria vaan lisää. Kunnon työhanskat, joo. Mulla on ihan, tää on ihan törkein painava nyt tää panssari mun päällä, mutta se on myös niinku, se on myös aika lailla sen arvonenkin, kuvittelisi. Näin sen sai. 15 kiloa panssaria. Se on ihan hyvät arvot. Joo, havelin sormuksen jos sais. Sitten, minkään tästä pitäisi mennä? Varmaan joudun tappamaan taas kaiken mahdollisen tästä tieltä. Ne kultistit ei ollut hirveen huonoja, koska niistä sai ihan kohtuullisesti sieluja. Pelkästään tästä paikasta nyt on nostettu yksi taso. Mikä on aika hyvin itse asiassa näin lyhyellä pelillä. Metallikairan luota pois. Eli tonne pitäis luultavasti päästä. Pääseekö tästä sivulle?
arkkitehtuuria eikä mitään. Undeadburgista. Ai jaa, mä oon siellä käynyt, mutta en oo. En oo nähnyt mitään. Eli tästä pääsis tonne noin. Siellä me ollaan jo käyty. Sieltä ei mun mielestä ollut. Tää on sitä, se taulu, mikä, missä niinku pitää sitä viimeisenä käydä. No. Tästä taas ihan pääpyörällä. Ellei tuolta, joo, tuolta pitäis luistella. Tai sitten ei, tossa on... Toi näyttäis edessä olevaa niinku semmoselta, että tonne vois niinku... ehkä jollain tavalla päästä. Tai se näyttää sit asuttavalta niin sanotusti. Nää muut on vaan täällä näin niinku... silmänlumeeksi tehtyjä rakennuksia. Suurimmaksi osaksi. Try Giant. Okei. Okay. Yritä olla jättiläinen tai jotain. Okei. Okay. Te pojat olette edelleen hengissä, tai siis... Respawnia poikia. Nää kuitenkin kaatuu suhteellisen helposti, niin vaan... jos ei päästä lyömään. Juomataukoa ei saanut pitää. Mä en taas nähnyt yhtään missä olen. Terveydeksi, joo. Ei yhtään toiminut yhtään hyvin. Ehkä tää on aika hyvä kilpi kuitenkin loppujen lopuksi sitten. Tämmösen kaupungin saa, kun antaa liikaa rahaa arkkitehdeille, niin ne suunnittelee tämmösen niinku kammottavan niinku kontraptio. Ja kierreportaita uudemman kerran. Tarkoitat tästä näin vai? Vai tarkoitatko sä tätä? Koska tähän todennäköisesti liikkuu. Tässä on uusi kerros. Niin, eli tää yläkerros on nyt tää temppelikerros. Alempi kerros on jossain jotain. Jaa. Tämä on jännää. No niin, okei. Takaa ovi temppeli. Niinpä tietysti. Siellä on bonfire tietysti. Tietysti.
Ristösan. Ja täällä on joku kaverikin. Ring of Need Ring. Sun's first born. Kiitti vinkistä, mä en olisi muuten tajunnut, että tota voi. Boosts Miracles. Mitä on Miraclet? Mitä on Miraclet? Yllättävän lähellä mä toin tänään tää bonfire, sitten tota ensimmäistä bonfirea tällä tasolla. Mä oon nyt ihan yllättynyt. Feitti oli 9, eli ei oo hirveesti tällä kaverilla. Yritin sivuun mennä. Ja nyt mä en näe tän taas yhtään mihin mun pitäis mennä, niin you died sitten synnytään onneksi lähellä. Yläkertaan saman päin. Ei kun mä synnyinkin täällä. Mitä ihmettä? Mähän laittasin sen bonfirein. Pitikö sitä käyttää vielä sen jälkeen? Aika jännä juttu, että... Täytyy istua nuotiolla, että saa checkpointin. Joo, okei. Tuota ei tääkään paha reissu.
liikkuu aika hyvin. Täällä näin tämä. Hetkinen, jos mä menen tonne, niin parantaako se mun tilannetta taas yhtään mitenkään? Tämä ei ole Assassin's Creed, niin... Joku ainakin innostu. Tästä, niin tämä näin. Innostu ammuskelemaan. Good luck. Just olin juomassa. Joo, ei ehtinyt. Okei, eli tosta tonne pitäis päästä ja sitten siinä on välittömästi väijytys. Okei, selvä. Ymmärrämme. Tämä on reilu peli niin sanotusti. Nyt ymmärrän, että minkä takia toi checkpointti on vähän lähempänä, mutta sekään ei ratkaise toi checkpointti sitä ongelmaa, että mun täytyy kuitenkin nää kaksi jättiä listiä tai mennä vaan ohi siitä. Mä en tiedä, toimisiko se vai jos vaan juoksi se ohi, että jolo. Seuraako ne sitten? Eihän ne välttämättä seuraa muuta. Omat rajansa, mitä ne vahtii. Joo, reitti löytyi, mutta siellä on välittömästi väijytys tarjolla. Mitähän noi heittää oikein? Onko se magiaa vai minkä tyyppistä vahinkoa? Onko se tulta vai... Mahdollista. Jos se olisi tulta, niin mulla olisi ainakin toi sormus. Okei. Okay. Joo, ne ampu mut. Eli kyllä nekö... Aurinkovalo, eli siis lightning, okei, selvä. Nehän ovat tunnetusti sama asia.
periaatteessa tuosta voisi juosta tosi nopeasti sinne väijytykseen. Tosin ne voi tulla perässä. En tiedä. Voisi nyt totakin kokeilla taas. Speedrunnaajien kikkoja. Netti on valitettavasti nyt hidas, joo. Ei tykännyt sitä, kun sen kaveri tipahti sen päälle kuolleen. Tuossa on niinku yksi jouskahäiske ja sitten niinku ouch. Toi kyllä vaan kiva niinku ampua noin kaukaa. Siinä on melkoinen joo. Melkoinen väijytys tosiaan. Tiedossa. Tai sitten vaan tankkaa ne. Kylmän tyyneesti. Tää pitää ne edessä ja varoa ettei niinku ammuta selkää. Kaksi on ihan niinku mahdollista itse asiassa hoidella. Se on vähän niinku pienestä kiinni niin sanotusti.
tech-tiimi oikein. Hauska juttuhan on se, että siis tätä rollaamista tuosta jalkojen välistähän harjoiteltiin itse asiassa juuri edellisessä bossissa. Eli siinä mielessä niin kuin tää on niin kuin hyvä pelisuunnittelu, että sä opit uuden jutun, niin sitten sä joudut käyttämään sitä heti seuraavassa kohtauksessa. Tässä täytyy olla kilpi mukana, koska te tykkäätte ammuskella myös. Teillä on melkoiset keihäät, se salamakeihäät. Demon Spear, okei. Siistii. Noin se hoidetaan. Mä oon hörppinyt tässä hirveesti. Ai tuo on tommonen, mikä ammuskelee. Aika tuo sarja tuolla niin. Back ahead. Haha, ammuttiin selkää. Kaverit päätti tipahtaa sitten. No joo, mielenkiintoinen kohta. Sniperi väijytys, joo. Ihan mielenkiintoinen. Ei kuulkaas, tässä on 1,5 tuntia nyt pelailtu tätä
tätä näin, niin mun mielestä edistystä on tapahtunut jonkin verran. Et siinä mielessä niin kuin ihan hyvä niin kuin juttu voi niin kuin lopetella. Tosiaan katsoa, että mitä tuossa vähän myöhemmin tästä illasta parin tunnin kuluttua pelaisi. New Worldia voisi pelata, sitten Esossa on tulossa uusi lisäosa. Suurin osa niistä, jotka katselee niin kuin YouTubea, niin ei ole subscribeautunut. Se on ihan jokaisen oma valinta, mutta tykätkää mielellään, se auttaa kanavaa. Sen lisäksi niin kuin aika monet on kyllä tykännyt katsoa Star Citizen videoita ja nimenomaan ESO-videoita, niin mä yritän tehdä ESOstakin videon myöhemmässä vaiheessa. New Worldia jonkin verran jatketaan varmastikin. Siitä on aika paljon karsittavaa aina pois, kun pistää YouTubeen, joten niin kuin Twitchistä löytää ne pelin täydellisenä. Hauskaa peli ollut tähän mennessä ainakin. Perus Dark Souls. Taistelee rikkuja vastaan ikkunan laudalla. Kyllä. Okei, tämä lähetys täältä tällä kertaa tähän.